Tämä video on tarkoitettu ihmisille, jotka haluavat soutaa elämän virrassa kiirehtimättä, kuunnellen ja katsellen luontoa, sekä antaa itselleen aikaa. Ainakin joskus. Arvakaapa, missä me olemme. Ei, emme ole Tampereen edustalla. Emmekä Helsingin. Tämä paikka ei sovi näin isolle jukolle, vaikka täällä on kaikenlaisia isoja tapahtumia järjestetty. Emmekä ole Turun Haariston laivaväylälläkään. Täällä olemme luonnonlumussa. Emme Lapissa, vaikka talvellakin täällä on mukava olla. No, kerron teille. Tämä paikka sijaitsee 50 kilometriä Hämeenlinnasta, 60 kilometriä Ahdesta, 150 kilometriä Helsingistä ja 90 kilometriä Tampereella. Minne sormikartalla osui? Oikein. Täällä sijaitsee Pöystilän täysihoitola, suuren ja puhdevetisen Kuohjärven rannalla. Mutta miksi sitten täällä olemme? Tulimme tietenkin Pöystilän täysihoitolan peräikin. Pöystilä aloitti täysihoitoa toimintansa vuonna 1934. Se on koko ajan kuulunut saman suvun omistukseen. Nykyinen isäpari Timo ja Anna-Liisa Pöysti lapsien ja apulaisineen pyrkivät täyttämään Pöystilässä nykyajan vaatimukset. Mökki on uudistettu ja uusia rakennettu. Jokaisessa on PC-suihku, useimmissa myös televisio ja jääkaappi. Myös päärakennuksessa on hyvin varustellut huoneet. Täällä ei vain evät ja heitetä tikkaa. Kaikki, minkä nyt tulette näkemään, sisältyy hintaan. No niin, ruoka-aika. Talossa on aina iso pöytä. Siitä täyttää lautasesi oman kusin mukaan herkuisista hämäläistä penneruista. Hyvää ruokailua. Pöystilä ei ole vain ristikeskus, se on myös iso maata, jossa on tieläimiä ja sen mukaista työtä. Kaupunkilaitkin saavat maittaa maaseudun ainutlaatuista liikuntamuotoa, tietenkin vapaaehtoisesti. Pöystilä tarjoaa myös rauhallisen ja laadukkaan kokoustilan erilaisten seminaarin ja teemapäivien järjestämiseen sellaista tarvitseville. Lisää tietoa ja vielä semmoista tietoa, jota riemuseni voi sitten hyödyntää esimerkiksi omassa harrastuksessani. Hämäläismaisema avautuu estoitta ja näyttää sinulle luonteensa, vuoden ajoista riippumatta, saada sinut istumaan. Vieraillessaan täällä 50 vuotta sitten, runoilija Hilja Hahti kirjoitti tunteistaan näin. Olen temppelissä luonnon, kihokien pylväikössä. Tuulen soittava korkealla, on rauha ja hartaus oksien alla. Vain lintujen heljä virre, ne läjävät lehdistössä. Temppelin kiitosuitsu, myös kukkanity läilyy. Sen rantaa välkkyä virta kastaa ja kukka kuiskaa ja laane vastaa. Soi ylitys itse kenttäin, veden hellissä aurinko päilyy.